Kyllä mä haluan olla oman ulkonäköni luoja. Lähtökohtaisesti mä en halua olla mies enkä nainen. Leukaimplantti on täällä. Sitten huulet on tehty hyaluronihapolla. Sitten nenä on leikattu ja sitten on tehty rasvaimua. Ja sitten myös poskipäät on täytetty hyaluronihapolla. Ja botoksi on otsassa, otsanaumella. No siis sanotaan, että varmaan lähemmäs 100. Yhteensä kaikkia toimenpiteitä on tehty näiden vuosien aikana. Mä ilmoitin, että musta tulee Suomen seuraava ihmiskeen, mitä mä sit kauppasin. Mä halusin piiloutua jonkun vaan hahmon taakse. Mutta oikeastaan mä en ole ikinä halunnut olla ihmiskeen. Nyt mä oon sit päättänyt, että mä en enää lähde moiseen ja mä haluan olla oma itseni. Ja jos mä teen jotain, niin mä teen sen oman itseni takia. Mun ei tarvitse tituleeraa itseäni Suomen ihmiskeniksi tai miksikään muukskaan. Mä oon vaan Joni Virtanen ja tavallinen, todella tavallinen ihminen, joka tykkää kauneudesta. Maan koulu kiusattiin koko oikeastaan peruskoulun ajan. Ja se oli syrjintää, että muthan jätettiin ihan kylmästi niin kun pois porukoista ja leikeistä. Ja niin kun, et välitunnit mä seisoin yksin jossain nurkassa. Ja kyllä se loi sellaisia sitten itsetunto-ongelmia, että mä ajattelin, että okei, no mä oon sitten ehkä ruma. Kyllä mä tunsin sisälläni niin kun vahvasti sen, että kyllä mä haluan muuttaa mun ulkonäköä. Hakea niin kuin hyväksyntää. Oikeastaan koko elämäni mä oon hakenut hyväksyntää. Vieläkin, vaikka olen 30-vuotias. En missään nimessä tee tätä kaikkea sen takia, että ihmisten päät kääntyisi. Kaikki lähtee musta itsestä. Et se on se niinku ykkösjuttu. No siis mähän saan sosiaalisessa mediassa tällaisia ihan törkyviestejä. Olen pilannut kasvoni ja näytän ihan epäsikiöltä ja mut pitäisi tappaa. Ja mä tuun sun oven taakse ja revin puukolla sun kurkun irti ja irrotan sun pään. Onko sinulla stressipalloa? Joo, meillä on näitä implantteja. Joo, just tällainen. Näitä on kiva puristella. Mä ajattelin, että nyt kun sulla on täällä tätä täyteainetta jonkun verran jo, joo, niin korjattaisiin täältä toiselta puolelta pikkusen epäsymmetriaa ja sitten tämä alahuuli on jäänyt pikkasen pienemmäksi, niin laitetaan vähän enemmän sinne. Mulla on mennyt noin yli 20 000 euroa kauneusoperaatioihin. Mä en ole katunut yhtään mun toimenpiteitä, en koskaan. Päinvastoin, että mä oon aina ihan niin kuin liekeissä. Ja heti seuraavan leikkauksen jälkeen mä oikeastaan alan suunnittelemaan jo toista. Mä näen silmissäni, että miltä mun pitää näyttää. Ja mä oon nähnyt sen ihan niin kuin siitä teini-ikäisestä lähtien oikeastaan jo. No niin, me oltais valmiita. Sä voit katsoa. Joo. Miltä näyttää. Vau. Wow. Vitsi, miten kivat. Joo, sieltä wow saattiin aika hyvin korjattua sitä epäsymmetriaa ja joo, tosi kosteutetun näköiset tuli huulista. Tuli. Hei, kiitos tosi paljon. Kiitos.
Mut on myös parin otteeseen hakattu. Porukalla hakattiin tajuttomaksi ja sitten toisella kerralla niin kun bussissa tapahtui tällainen. Myös aukesi pää siinä sitten rytäkässä. Jouduin myös sairaalaan. Mutta sitten taas kyllä mä saan niin kun todella paljon positiivista, että ihmiset kiittää, että mä rohkaisen heitä ja olemaan oma itsensä. Ja ei ole niin kuin vaan yhtä oikeaa tapaa elää, että on muitakin vaihtoehtoja. Siis se oli todella ahdistavaa kasvaa romaniperheessä. Miehiltä toivotaan sellaista supermaskuliinisuutta. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa elää kuin sitä. Sitten kun oli omat ajatukset ja oma sellainen päänsisäinen maailma, tavallaan sellainen haavemaa, jossa mä elin koko aika, niin kyllä se välillä musersi. Totta kai sitten kun ikää tuli lisää, niin myös rohkeutta tuli lisää niin kuin lähteä siitä onneksi. Mulla on itse asiassa suunnitteilla nyt tän hiussiirto. Ja sit mä haluan toiseen nenäleikkaukseen. Joo. Tää nenän kärki, niin tätä kavennetaan ja vähän suoristetaan. Et siitä tulee vähän sellainen piikikkäämpi. Ja sen jälkeen mä haluaisin ehdottomasti hiusrajan siirron. Eli sillä siirretään niin kun vähän hiusrajaa alemmaksi. Ja sit sen jälkeen mä haluaisin myös mun korvalehden pienennyksen. Se on suosittu muun muassa Hollywoodissa. Sieltä olen pongannut tän. Ja mulla on aina ollut, mun varmaan liikaa revitty pienenä korvasta, kun ne on tässä kauhean isot ja löysät, niin mä haluan vähän niitä pienentää. Mä kuulin, että se nuorentaa ilmettäni. Mä mietin todella paljon mun ulkonäköä. Ihan kun mä herään aamulla, se saattaa olla mun ensimmäinen ajatus. Yöllä kun mä menen nukkumaan, mä saattaa ahdistaa jopa. Mä en saa unta. Et kyllä mä mietin sitä tosi paljon. Mä oon ajatellut tosi paljon tätä, että onko tää jatkuva kierre. Tää, niin kun, että mä menen toimenpiteestä toimenpiteeseen. Ja onko mä sit ikinä valmis. Mutta jos sen on, niin sekään ei ole se ongelma, että sit vaan mennään leikkauksesta toiseen. Mutta en mä ala mitään mun luita murtamaan tai mitään sellaista niin kuin ihan noin radikaalia. Ei tule tapahtumaan, mutta sellaista hieno säätöä. Moikka! Moi. Ootko etsimässä jotakin? Joo, siis jotain tosi näyttäviä ripsiä. Yksi tykätyimpiä on toi Most Wanted. Et siinä on tosi kivasti tuuheutta, pituutta ja myös tuollaista tavalla aika luonnollista luukkia. Et ne on vähän kerroksittain ne ripset tossa. Joo, mä tykkään tosta kerroksittain. Joo. Toi voisi olla aika hyvä vaihtoehto. Joo. Mitäs magneetit? Ei niitä. Joo, ei mielellään. Joo. Että mä oon niin huono niissä. Joo. Ja mä mietin näitä, koska nää niinku sopis mun silmän muodolle ehkä. Joo, kyllä mä otan tän. Se on kyllä. Nää on ihan mun lempparit. Kaunis ihminen on ihan koko ja ikää katsomatta. On hyvät käytöstavat, huomioon ottava ja luotettava. Ja luonne ratkaisee. Luonne tekee hyvän näköisen ihmisen mun mielestä ja seksikkään. Et kaikki muu on tavallaan turhaa. Tää on hassua, että mä sanon näin, vaikka mä tykkään muokkailla itseäni, mut kun se on vaan sellainen tosi pintaraapaisu mun elämää. Ja kyllä mä koen itseni kauniiksi ihmiseksi sisäisesti. Ei vittu.
vitsi, just tollasen nenä mä haluaisin. Suora nenä ja tollanen kapea toi nenänpää. No siis vihaan vanhenemista, ryppyjä. Kaikkea mitä vanhuuteen liittyy vihaan. En tiedä vihaa, en mä vihaa, mä pelkään. Mä pelkään tosi paljon. Sehän on fakta, että kauneus ja kaikki se rapistuu jossain vaiheessa ja se on katoavaista. Mutta tulen varmasti jatkamaan ihan niin kauan kuin vaan henki kulkee näin, niin kaikkia operaatioita, että rypyt kyllä lähtee silti istumalta kasvojen kiristyksillä ja kaikilla kohotuksilla, että joo.